Mau. Ne on mullakin täällä. Katsokaa tätä. Ei. Tää on hyvä. On lapset tässä näin. Ei haittaa. Nawa. Ai. Pidä kiinni, mä laitan jalat ylös. Au. Mennään vuoroon. Kato tosi paljon pakeja. Keino paljon. Tosi lähellä. Sä et laske täällä tonne autotielle päin. Näillä voi Kaikki tosi paljon. Vehe. Miksu? Missä olen nyt? Missä olen? Keinukaljolle. Joo. Menkä vaan. Miksu uudestaan, käykää vain. Missä? Vai. No. Tule. Raiva! Tuu! Mennään väistäämään edellä. No niin, Helmaa! Vauvahti! Vie jo naarang!